Moikka kaikille! Tervetuloa tänne Wubu TV-kanavalle. Tänään jatketaan pigipelailuja ja viimeksi mulla jäi kesken tää updatein tekeminen, joten jatketaan saman tien suoraan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ja nyt on mappina siis Forest. Mä lähden kerää täältä niitä lappusia, jotka on piilotettu tänne näin. Saadaan uusi sivu. Siinä lähti ensimmäinen. Okei, tossa on punainen. Avataan heti toi. Otan tosta vasaran, katsotaas. Mä avaan ton nyt ensimmäisenä. Täällä on varmaan, olisiko tää lappu muuten? Käydäs kattoo. Tossa. Siinä on toka. Mä otan tän. Saan sen nuotio. Okei, eli viedään tää toho. Siitä saatiin torchi. Eli tää viedään tonne luolaan. Mä saan tuohon ton nuotion noin. Voi sulattaa ton. Mä varmaan tuun vetää tässä kolme mappia myöskin, tai chapteria myöskin läpi. Katsotaan, miten nyt ylipäänsä menee. Yritetään saada noita lappusia kerätty. Pari on nyt löytynyt. Katsotaan, tossa on yksi. Mein ohi. Tos. Kolmas. Mulla on valkoinen avain, mä avaan jo ton valmiiksi. Tehdään etukäteisvalmistelut. Mä yritän samalla paeta totta kai. Mennään tänne ylös. Täällä saattaisi olla yksi lappu. Mä voisin kuvitella. Joo. Noin. Siitä löytyi blueprinttikin. Eli 2/8 mulla on nyt niitä. En tarvi enää valkoista, mä vaihan vasaraan ton. Saadaan ne laudat auki. Nyt tää on täällä näin. Voi sheepi. Sheepille kävi kyllä huonosti. Mä niin tykkäsin siitä vanhasta sheepistä, mutta tästä uudesta mä en ehkä voi enää sanoa samaa. Mennään täältä. Hyvä, mä saan nää ainakin nyt tästä avattu. Noin. Okei, sinistä tarttis tonne. Tuolla on varmaan noiden takana on ihan varmaan noita lappusia, noiden lukkojen. Tarvitsee löytää noin avaimet vaan äkkiä. Katsotaan täältä. Okei, oranssi. Okei, avataan tää. Tässä on oikeasti aikamoinen homma saada muuten nämä kaikki sivut kerätty. Tajusin just, että nämä chapterit ei ole ihan vähää. Mut kyllä tää tästä pikkuhiljaa. Katsotaan, viimeksi tuli kolme kerätty, niin nyt jos sais vaikka seuraavat kolme, niin kyllä se siitä. Katsotaan, onko tässä... Tuossa on vihreä. Mä otan sen. Tuolla vihreä lukko häämöttää. Toi on jäänyt jumiin, toi dogi tohon noin. Ei haittaa yhtään. Hei, tuossa on lappu. Sininen avain. Hyvä. Nyt mä saan ton. Tuolla on lappu seinässä. Okei, tässä löytyy suht helposti nämä lappuset. Olisiko tää Forest semmonen niinku helpompi tapaus niiden suhteen? Mitä tuo kirjoitetaan? Pyörin ympyrää toi mummo perässä. Joo. Kieltämättä. Toi sheepi vanheni silmissä. Tossa muutoksessa. Okei, nyt mä oon pyörinyt tosi kauan aikaa. Tossa on liila-havain. Mä en tiedä, monta kertaa mä oon mennyt noiden ohi. Tai ton liilankin. Okei. Eli joo. Mä tarvin jakoavaimen noihin. Lappui ei nyt löydy. Toi on edelleen tossa. Mä katon näiden taustat, kun en oo ihan varma, voisiko täälläkin olla. Okei, ei. Ei oo. No, mun pitää päästä nyt avaa toi laatikko ja sheepi on tossa. Okei, tuolla oli vaan ase. Tosta ei ollut mitään hyötyä. Mä katon täältäkin.
Okei, mennään takas tonne ylös. Okei, tää on tosi vaarallista. Avataas toi. No niin, nyt mä saan tän. Saa nähdä, meneekö henki täs nytten. Oi, oi, oi. Ei onneksi. Nyt me saadaan avattu nämä. Kivasti toi tuli tosta kulmasta. Mä en nyt rehellisesti sanottuna aina laskuis mukana, että onks mulla oikea määrä niitä lappui. Mä ehkä luulen, että mä oon löytänyt ne kaikki, joten mä nyt mä menen avaan noin ja otan riskiä ja lähden menemään täältä näin, koska mulla on nyt auki nää kaikki muut, mutta tota... Mutta... Joo. Okei. Mä taidan lähteä tästä mapista. Katon nyt vielä, koska mulla on aikaa tässä näin, minuutti 20. En mä löydä enempää. Ehkä mulla on ne kaikki laput. Pitäis kirjoittaa ne koko ajan johonkin ylös. No niin, mennään ulos. Skipa taas toi. Nyt mä menen kattoo. Jännitys tiivistyy. Forest. Siin se on. Mulla on kaikki. Luetaan tämä. Dogi ja minä ollaan oltu nyt turvassa täällä metsässä joitain viikkoja. Olemme salaa käyneet viereisissä kaupungeissa hakemassa tarvikkeita. Me olemme puhuneet päiviä siitä, mitä me tehdään sitten, kun tää on ohi. Dogi sanoi minulle, että haluaisi matkustaa jonain päivänä etelään ja mennä tutkimaan vanhoja monumentteja. Minä en tiedä, mitä haluaisin tehdä. En saa mielestäni ajatusta siitä, mikä on maailman tila tällä hetkellä. Yhtenä yönä heräsin ja huomasin rikkoutuneen pullon ja kadonneen ystävän. Minä katsoin ympärilleni ja löysin Dogin. Hän oli yksi niistä. Tunsin itseni heikoksi. Mistä tuo pullo oikein oli tullut? Minkä takia hän joi sen? Vai oliko hänet pakotettu juomaan se? Hänellä oli punaiset silmät. Ei mitään sellaista niin kuin muilla. Jonain päivänä pääsen vielä tämän jutun jäljille. Löysin radion, jossa ääni sanoi minulle, että minun pitäisi mennä koululle. Tartuin kaikkeen, mikä häiritsi mieltäni, ja niinpä päätin seurata niitä ohjeita. Ja nyt mennään saman tien school-mappiin, eli chapter 5. Okei, näyttää siltä, että mennään sisään. Kyllä, siltä se näyttää. Nyt lähti heti peli käyntiin. Mä lähden heti etsiä aktiivisesti niitä lappusia. Täällä on jossain kätkettynä niitä. Otetaan heti tuossa oranssiavain. Ja viedään tämä oikeaan paikkaan. Tuohon tartti kirjan. Tätäkään mappia en oo vähän aikaa pelannut. Kiva vaihtelu. Musta tuntuu, että nämä vanhat mapit on jotenkin niin selkeitä ja tämmösiä valoisia. Niin paljon jotenkin kivompia mun mielestä, mutta mielipidekysymys. Tuossa on vihreä, mutta mä menen nyt tän oranssin kanssa tohon. Tuolta mä otan keltaisen tosta. Tuossa on lappu. Oli muuten ovelas paikassa. Se oli seinäs. Ei helposti näkynyt. Se oli siellä tiilien seassa. Tiilien seassa. Näin näkyy. Näkyy paranneena mun sutkautukset tässä näin pelin edetessä. Odottakaa vaan loppua. Mulla on nyt punainen. Siellä on teacher. Ai ai ai. Eikä. Ei, nyt se sai kiinni. Oi ei. Nyt mä jään yksin tähän. Okei, mä yritän vetää läpi tän näin. Mä kurkkaan mitä täällä. Okei. Kirjoitetaan ton noin. Joo, mä otan ton vasaran. Okei, mä oon nyt yhden lapun löytänyt. Hei, tuolla on yksi seinässä. Okei, nää on nyt näköjään seiniin piilotettu sitten. Joo, mä menen nyt tänne tota... Mä vaihan ton sinisen, joo. En tiedä, mistä tuo opettaja menee. Se kuuluu ääni, mutta mä en tiedä, missä se on, mutta ei sillä ole väliä. Ei oikeastaan kiinnosta kauheasti. Hetki, oho, ei nyt justiinsa. Mä menin se ohi. Okei, mä olisin voinut vähän aikaisemmin mennä tohon noin. Noin. Se voi jäädä piirtelee tohon taululle. Noniin, mä otan tän kirjan. Mä vien tän sinne kirjahyllyyn nopeasti. Mennään tonne ylös. Monta lappua mulla? Mulla on 2 lappua vissiin. Mä oon taas hyvin laskuis mukana. Toho. Okei, tosta toi ratas. Onks tää lappuja?
Jännä, täällä ei ollutkaan. Mä olin aika varma, että tuolla olisi voinut olla, mutta eipäs ollutkaan. Okei, mulla nyt tää, mä vaihan tota toho. Avataan toi. Valkoinen. Tossa on lappu. Okei, toi on vissiin nyt sitten kolmas. Oi! Opettaja on hyvin vihanen. Mä en oo mitään tehnyt. Vihreä tarvitaan. En oo tehnyt koulutehtäviä, enkä oo tehnyt mitään. Mä etin vaan lappusia. Joo, nyt löytyi vihreä. Jes, vihdoin mä pääsen tuohon huoneeseen. Okei, olisiko täällä? Onks tässä mitään? Häh? Eiks tässä ollut yhtään mitään? Ei tässä ollut mitään järkeäkään. Okei. Okei, tossa on toi nyt toi vasara. Mä tarviin keltaisen. Hei, tossa on. Toi oli ovelas paikas. Onneksi löyty. Okei, mikä on tilanne? 5 minsaa 20 sekkaa. Tossa on keltainen. Mä otan ton. Nyt pitää pistää vähän vauhtia. Me avaan nyt tän. Se yritetään tsempata mua. Hitti. Okei, tuolla oli porkkana. No, mä otan nyt tän näin. Oho. Okei, mä vien tän tonne banille. Siihen. Okei, mä katon vielä tän. Ei tässä ollut sitä lappua. Tosi jännä juttu. Outoa. Okei, Piggy on nyt pois pelistä. Oho. Se olikin just tossa. Mä en tajun missä niitä on. Montakohan mä oon niitä saanut? Ei pysty vaan laskemaan niitä silleen, että ne jäis mieleen. Mä katon täältä. Noni, toi on jo liikkeellä. Mä otan ton vihreän osan. Tota mä nyt ainakin tarvi. Tossa on lappu. Oi voi. Eli tohon. Okei, tosta otetaan liila avain. Sitten mennään avaa se luota. Siellä on varmaan porkkana. Mä voisin kuvitella, en mä ihan varma. Mä muista. Tossa, joo. Teacher. Kattokaa hyppiä raivona tuo. Okei, nyt niitä lappusii. Ei näy täällä. Mä otan vasaran, mä vaihan ton tohon. Oho. Hei, tuolla on toi punainen osa. Okei, nyt mä rupean löytämään näitä osia pikkuhiljaa täältä. Tuppas tänne sieltä. Noni. Jeps. Siinä oli lappu. Oho. Noni, tuolla on vasara. Mä käyn hakea sen. Mulla oli äsken se tossa käsissä. Otetaan toi blueprintti. Okei, nyt mä menen tänne alas. Mä saan ainakin nyt nää. Hetkinen, tossa on toi valkoinen. Ei, mä menin just sen ohi. Oi, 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 oi. Nyt mä en saa. Okei, no nyt. Yes. Nyt mä pääsen takas tonne alas. Pannas vähän vauhtia jalkoihin. Mistä se tulee? Kumman puolet sieltä tulee. Se mä oon ihan hiljaa tässä näin. Mä oon niin keskittynyt tähän tehtävään, ettei mitään rajaa. Mä haluan päästä nyt täältä ulos. Mä en ole varma nyt tosta paperin määrästä. Katsotaan kohta se. Hetkinen, mitä tuo kirjoitetaan? Enää jakoavain. Niinpä, mä tarvin sen vielä. Olisiko täällä? Katsotaas. Tossa. Tossa se onkin. Nyt äkkiä.
Eikä minuutti 6 sekkaa aikaa. Okei, tää menikin tiukille. Nyt nopee. Toi. Yes. Jännityksen hetket. Oliks mulla nyt ne oikeet määrät sitä paperia? Oikeet määrät sitä paperia. Joo. You escaped. No niin, ainakin mä pääsin pakoon. Mä saan siitä pisteet, jos ei mitään muuta. Hang in there, Woobis YT. Kyllä. No niin, mennään katsomaan. Tosta kirja auki. Chapter 5, school. Kyllä, se on siinä. Yritin edelleen toipua Dogin menetyksestä. Tuntuu, kun olisin leijunut ajassa. Silti yritin painaa eteenpäin. Radio, jonka löysin metsästä, ohjasi minut kouluun auttamaan heitä. En voinut auttaa omaa ystävääni, mutta ehkä voisin auttaa heitä pelastamaan omat ystävänsä. Silloin tapasin Bunnyn, jäniksen, jolla oli silmälappu ja jousipyssy. Hän oli ystävällinen ja myöskin kiitollinen. Suuntasimme viemäriin tutkimaan omituista radioääntä, ja oloni ei tuntunut silloin kovin hyvältä, mutta jatkoimme matkaa. Törmäsimme rikkaaseen herra P:hen. Oli omituista nähdä ketään näin rikasta viemäreissä, mutta hän vaikutti kiitolliselta. Mutta sitten päähäni alkoi sattua, ja viimeinen muistikuva, jonka muistan, on se, että minua viedään sairaalaan ja näen Dogin. No niin, hypätään saman tien sairaalamappiin. Tästä lähtee, lähdetään heti etsiä niitä lappuja. Herra P odottaa meitä tuolla katolla, joten pidetään kiirettä. Joo. Ei ole mitään tarvetta välttämättä päästä elävänä ulos. Mä haluan vaan lappuset. Mutta jos mä pääsen, niin kyllä mä otan mielelläni ne pisteet. Nimittäin, jos tossa olisi sitten jossain vaiheessa uusia pigejä itsellensä hankittu, no niin sieltä lähti nallekarun liikkeelle. Katsotaan, mä yritän kaikkia seiniä nyt tässä samalla kattoo. Tuolla on lappu. Se oli just ton sermin takan. Onks tässä? Okei, nyt toi on toi karhu tuo takana. Eikä, nyt se sai kiinni. Nyt mä jäin yksin. Okei, mä otan ton vasaran. Avataas toi. Tehdään tää nyt tää pako silleen, että jos pääsis täältä vielä uloskin. Noni, toi on jo tossa. Tuolla on lappu. Katon kaikki kulmat, yritän kattoa. Okei, mennään avaa toi sininen nyt, kun mulla on tää kerta tässä näin. Toi. Hei, tossa on lappu. Keltainen. Okei, mennään tänne. Oh-oh. Hei, tossa on. Tossa on blueprintti, mä otan ton. Hei, 8/8. Yes. No niin, mä sain ton suurennuslasin nyt tossa. Yes. Tosta hyötyy tosta suurennuslasista se, että sä näet nyt täällä mapissa sitten, mihin on piilotettu noi avaimet. Eli se oli se. Mä en ihan noihin kaikki ole perehtynyt, mitä noi on, noi uudet jutut, mitä tähän on tullut. Mutta toi on ainakin ihan hyödyllinen juttu tässä näin. On siitä juoksustakin on tosi paljon apua. Oi, porkkana. Oi, se oli kyllä lähellä. Meinas lähtee henki kyllä itseltä nytte. Okei. Ei saa käydä sitä nyt, koska mulla vielä varmaan puuttuu niitä. Okei, mä katon, onks tää lappuja. Hei, tossa. Tossa sivus meni, mä en ehtinyt. Eikä toi sohi tuo. Oh no. Oi. Nyt kyllä liippaa läheltä. Okei, mä tarvin lankun. Ei, nyt toi, ei! Okei, mä mukasin tossa äsken, mutta mä lähdin uudestaan tähän mappiin nyt ja katsotaan, mä yritän entistä raivokkaammin nyt löytää niitä puuttuvia. Tai itse asiassa yhtä. Mun mielestä mun puuttuu yksi. Keltainen. Täytyy vaan vetää läpi tätä näin. Näistä
ylös. Ei näy täällä. Nyt on pigi täällä taas. Hei, tossa on keltainen. Mennään savattoi. Joo, porkkana. Okei. Ei oo tuolla. Tossa olisi vasara. Mä voisin mennä kliitsillä tänne silti. Kokeilla. Kyllä se meni siitä niin kyykys läpi. Okei. Tossa on toi sininen. Onks tässä muuta? Mä otan vihreän sittenkin. Mä katson vielä, toi on nyt otettu joo. Mennään pois. Tää on niin paljon kätevämpää. En suosittele ehkä kuitenkaan. Noniin, avataas toi. Tossa on lappu. Ja otan ton putkilon tosta. Noin. Se oli viimeinen. Okei, nyt vielä tää lankku tonne noin, niin pääsis uloskin täältä näin. Mä kirjoitin tonne chattiin, että olen pro. Mä oon ite ollut tosi pro, mä oon kuollut tässä näin. Nyt vielä puuttuu. Voisi yrittää päästä tästä sille elossa ulos, jos vaan pääsen. Okei, vasara tarvis tähän, mutta mennään tästä nyt sisään näin. Niin, se jäikin tänne näin, se vasara. Mä otan ton. Okei, nyt mennään ulos. Yes. Pigi on pois 20 sekkaa, yes. Nyt päästään muuten ulos. Tässä on tosi hyvin aikaa. Nyt mä tarviin vielä sen vasaran. Kannatti jättää se sinne. Laitan, että mee pako-ovelle. Mä käyn hakemaan vielä sen vasaran sieltä. Aha, se ei nyt tullut sinne se teksti. Yllätys, yllätys. Okei, haetaas toi nyt. Se on ainut puuttuva. Tuo se näkyy. Otetaas toi. Mä avaan nyt on ihan tolleen perinteisesti. Noni. Tarvii vasaran. Joo, kyllä. Täältä tää tulee. Ja kun mä menin ohi. Hyvä. Kyllä varsinainen pro tässä itse kyllä. Noni, päästi ulos. Noni, eli chapter 6 hospital on seuraava. Heräsin sairaalasta Bunny vierelläni. Hänen kasvonsa kirkastuivat, kun näkivät, että silmäni aukenivat. Bunny selitti minulle, että herra P ja tutkijat eivät uskoneet, että voisin selvitä, koska olin osoittanut pieniä oireita infektiosta. Hän päätti olla luovuttamatta suhteeni. Olinhan pelastanut hänet. Hän tunsi velvollisuudekseen suojella minua. Hän sanoi, että heräsin täydelliseen aikaan, nimittäin paikkaa oltiin evakuoimassa. Lääkäri oli saanut infektion ja se aiheutti vakavaa paniikkia sairaalassa. Hyppäsin sairaalasängyltäni ylös ja pakenimme katolle. Siellä piti olla helikopteri odottamassa meitä, mutta se ei ollut siellä. Se oli lähtenyt ilman meitä. En tiedä minne. Banin ja minun piti keksiä suunnitelma, kuinka pääsemme sairaalasta ulos. Ja nopeasti. Okei, noin loppu chapter 6, hospital. Tästä jatketaan tietenkin chapter 7 seuraavalla videolla. Mutta mä näytän vielä yhden jutun, nimittäin nyt mä onnistuin saamaan sieltä sen suurennuslasin. Eli tänne on tullut näitä abilities. Niin mä käyn tosta painamassa itelleni ton käyttöön. Eli tossa toi. Magnifying glass. Eli toi näyttää siis kaikkien esineiden paikat 6 sekunnin ajan. Toi on aika hyödyllinen. Mulla on nyt toi juoksu ja nyt mulla toi suurennuslasi. Katsotaas mitä muuta tossa muuten oli. Eli tosta kun scrollaa noit eteenpäin, niin tosta tulee tommonen kuin flare. Eli tolla voi sokasta noit infektoituneita. Se on varmaan seuraava, mitä mä alan nyt sitten keräämään tossa. Ja sitten on tommonen kuin decoy. Toi decoy on ilmeisesti semmonen, että sä voit rakentaa jonkun houkutuksen, että sä voit 15 sekkaa vaellella tossa mapissa, mutta en oo ihan varma tosta. Eli nämä keräilyt jatkuu näidenkin osalta vielä. Mutta nyt mä rupean lopettelemaan tätä videota. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti tykkäsit tästä näin. Muista käydä tilaamassa kanava. Me jatketaan seuraavilla videoilla. Tuu silloin mukaan. Moikka!